Moi, olen Antti Kivelä Asuntomyyjät.comista. Esittelen teille tilaavan saunallisen yksiön. Koti sijaitsee hissitalon ylimmässä kerroksessa ja näkymät avautuvat vehreälle urheilukentälle päin. Tällaisia helmiä on harvoin tarjolla. Mennään tutustumaan itse asuntoon. Tätä toimivampaa yksiötä on vaikea löytää. Asunto sopii erinomaisesti omaksi kodiksi tai sijoituskäyttöön. Edellinen asukas viihtyi asunnossa useita vuosia. Tervetuloa tutustumaan!